Me tultiin nyt tänne telttaan nukkuu. Ollaan täällä Evon kansallispuistossa Oskun kanssa. Ja ainakin tämä alku on mennyt ihan lupaavasti. Oskun kanssa täällä teltassa yöpyynä. Ei ole niin minkäännäköistä ravaamista ollut. Me ollaan oltu se vartti Oskun kanssa. Ja tosiaan ihan hyvin on mennyt. Ainakin vielä. Ja nyt se meni tuohon omalle se nukkuu. Ja noi omat, niin koto noin, oma peitos, missä se yleensä nukkuu, niin se on sen oma haju. Ja mä tosiaan nukun täällä makuupussissa. Ja tässä nyt nukutaan sen aikaa, mitä nukutaan. Ja sitten aamuna sitten herätään virkeänä vai mitä osko. No, ne. Hienosti ihan oskupojalla täällä menee. Kyllä osko on semmoinen iso Ei muuta kuin hyvää yötä osko.